Ja sitten mä lensin sillä vaan, että huaa! Sä oot oikeesti niin kivaa. Niin mustakin. Kiitos. Voisiko mä tulla joskus lentoa laskuvarjohyppyä? Tietysti, koska vain tahdotte. Mulla niin sopisi tänään. Niin mullekin. Joo, niin mullekin. Jackie, mulla on yksi juttu tuolle Ronille. Mä voin sen jälkeen. Okei. Noora, nyt se alkaa. Eikö mä oon nyt Ronjaa ja Jackieta niin, että mä pahoittelen tätä kyllä. Sä et mahdu nyt mukaan. Mä menen käymään vessassa. Joo, te voitte tulla milloin haluatte meille. Niin, te tuutte tänään. Joo, käy mun. Mitä on tapahtunut? Minä olekaan enää kaikki kaunein eikä suosituin. Enkä hauski. Olen aina ollut kaunein, hauski ja suosituin. Lisäsi kun tulin tänne viitosluokalle. Ja nyt kaikki on muuttunut. Pakko evätä kyllä työpakille. Ja nyt menen, koska tunti alkaa. Se alkaa kohta 5 minuutin päästä. Menen. Jackie. Niin mitä? Voit tulla mun kanssa siihen saman pöytään istumaan, kun meillä on matikan koe. Mä lupasin Ronjalle, että mä menen sen kanssa. Nora, voit sä? Ja kun mä menen siihen, missä voisi tukkoille, niin noitten kanssa istun Jackien ja Ronjan. Voidaan istua joskus taas vierekkäin. Nyt mä oon tänään näin, koska niin. Okei. Eikä se sua haittaa. Paitsi tunti on alkanut. Mennään. Joo. Aina mä sitten istun yksin. En taida. Kovin kiva. Koulu on loppunut. Mitä me nyt tehdään? Jackie, tuut sä mukaan tänään meille? Nyt koulun jälkeen. Mä lupasin, että menen Ronjalle. Harjoittelen laskuvarjohyppyä. Entä sä, Noora? Mä hoiteen nyt, mutta mäkin menen Ronjalle. Moikka! Aina vaan se Ronja. Eikö koskaan mä? Mä enää. Kukaan enää ole mukaan. Mitäs idiootille kuuluu? Mikä noit oikeesti vaivaa? Kaikki on mennyt pilalle. Ja tullaan. Mitäs sulla tulee? Mulla on tuolta Nooran lainassa korvikset nämä. Niin, jos mä palauttaa ne nyt. Ei kun meillä oli yksi juttu kesken. Ronja, tuu jo. Meillä jäi yksi juttu kesken, niin mulla on yksi juttu kesken, niin että mä voin kutsua sit myöhemmin sut mun huoneeseen. Okei. Oota täällä, mä tuun pian. Aina vain odota ja odota. Ei koskaan tule heti. Täältä minä tulen. Niin, nyt voin jatkaa. Etkö muista, se osui sinun kohdalle. Niin. Mun voidaan kysyä sulta, okei. Totuus vai tehtävä? Luuletko pystyväsi tähän? Mistä vetoa pystyy mihin vain? No tässä tulee suuteet Jackietä. Onkohan tuo ihan oikein Julia kohtaan? Ei se tiedä, enkä mä ainakaan kerro sille. Okei. Tehkää se nyt nopeasti. Okei. Oot sä valmiina? Mä ainakin on. Et sä? Mä oon aina valmiina. Sä oot niin huvittava. Niin säkin. Joo. Mikä se kestää? No jos se saa kutsua mua sen huoneeseen, niin mä menen sinne.
Ensi jaksossa selviää, mitä tapahtuu, kun Julia menee Jackiin. Julia menee Ronin huoneeseen ja mitä siellä selviää. Katsokaa.